testataan Ravia. Oi, raaka. Ei mitään. Pitääkö sä saada sen laukkaamaan nyt vai? Sä et osaa. Tää voi mennä yksin. Nyt sä saat tähän. Kävelee. Joo. Sitten sisäpohja kiinni ja käännä ja käännä. Se ei saa mennä sinne minne sä haluat. Pidetään. Ihan Näin. Joo. Suorassa. Noniin. Sitten otetaan Ravi. Ravi, pohkeita. No joo. Hopi, käännä. Käännä, sisäpohja. Käännä Pohja ja ulkoa. älä itse tuu. Käännä. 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 Sisäpohkeella ja Täällä menee paremmin silloin kun Saaga ei oo täällä. Joo. Niin menee. Paljon paremmin. Pohkeita. Rappaako? Sä voit testaa kyllä itekin laukkaa, mut silloin saa nyt vaan pohkeita ja raippaa. Käännä. Silloin kun sä käännät, niin pidä se ohjaa yhtä kireänä kuin sulla on. Otat sä nyt laukkaa. Joo. Sit raippaa. Uudestaan. Heti uudestaan, jos ei nouse. Hyvä! Tosi hyvä. Uudestaan. Okay. Mä katson, jos mä pääsen ympärään. Joo. Tää on ihan... Sit laukka. Uudestaan, raippa. Hyvä! Hyvä. Se vetää päänsä alas. Haluatko ottaa uusiksi? Ihan sama. Haluatko mennä puomin yli? Puomin yli. Ei tällä kertaa. Ui, saakeli. Pian pore. Sitten. Hop. Raippa toisen käteen. Ei se haittaa. Sit vaan. Heti. Laukkapohkeet. Raippa. Pitää tehdä. Mennään. Raippaa. Uudestaan heti. Raippaa. Pidä vaikka yhdessä kädessä ohjaa.
Jee! What up? Onko mukavaa tehdä paskahommia? Tosi. Muista sit ottaa pissa pois kanssa. Ja kaikki pitää kääntää ja moistaa. No ei läppä oli. Mut ne heinät pitää kääntää nurin ja katsoa, että onko siellä pissaa. Ratsastus 1–5. Ai mä? Niin. Onks 5 huonoa vai? Ei, 5 on se paras. 4/5. Se on hyvä. Mm. Näin. Onks kaikki paskat otettu?